26 vuotta vankeutta. Minun piti mennä minun kanssa teatteriin. Mitä? Korppi on karannut vankilasta. Avaa televisio äkkiä. Mentävä on, mennä mun täytyy ystäväni katsomaan. On pyöreä pölköinen, siksi kai ihailen nalle, nalle. Eiköhän se riitä. Alfred Jonokus Kvak. Olet jo pitkään työntänyt nokkasi minun perseeseen. Minä. Vaadin 10 000 kylää. Vittu pää. Minä toistan nyt vielä sen, mitä olen aikaisemmin sanonut. Sinä paska. Ensin sinä lennät, sitten ajat itäiseen autiomaa Coca-Cola-nimiseen kaupunkiin ja kas niin. Niinpä sinä oletkin sitten löytänyt minun pikku sivan. Kokeilen silti onneani.